Moikka, mun nimi on Kati. Mä oon työskennellyt Monaliikussa vuodesta 2015 erilaisissa hankkeissa hanketyöntekijänä ja nyt viimeisinä Mentor on the Move mentorointiohjelmassa hankesuunnittelijana. Ja nyt on siirtymässä uusiin tehtäviin Monaliikun ulkopuolelle. Monaliiku merkitsee mulle paljon. Monaliiku merkitsee muun muassa naisten eteen tehtävää työtä, yhtenäisyyttä naisten kesken ja monimuotoisuuden arvostamista. Ja Monaliiku merkitsee myös mulle paljon ammatillisesti, että mä oon kehittynyt tähän pisteeseen, missä mä oon, ja mä oon oppinut täällä todella paljon.